Kauppiainen torjuu tuon Forsblomin yrityksen. Ja nyt on menty vauhdikkaasti molemmissa päissä ja yritystä on välittömästi ottelun alkuun. Peltari tulee nyt ja Peltarin kanssa. Paidassa pelaa siis nuori Brett Harrison. Ensimmäinen vaihto nyt Harrisonilla käynnissä ja katsotaan miten lähtee nuoren kannukkilaiturin ura Mestiksessä liikenteeseen. Harrison on pelannut siis KV:n U20 joukkueessa ja hyvillä tehoilla on siellä vääntänytkin. Ja sen jälkeen peli pysähtyy. Ekko kiertää aina omalle puolustusalueelle asti. Siinä forssalaisilta erinomainen tilanne, erinomainen paine ja paikka iskeä jo pelitasoihin, mutta Rautiainen kestää. KV maalilla. Nyt on Ahnasta keskialueella. Virtanen ottaa kiekon oman maalin takana ja odottaako hetken aikaa, että sieltä myös Tala saadaan kentälle. Tamminen purjehtii KV-alueelle. Menee. Ja yhä edelleen pitää kiekkoa, sen jälkeen syöttö siitä kahden oman pelaajan välistä ja se purkaa tilanteen omalle alueelle. Totte Muberi nappaa jalalla kiekon tyylikkästi haltuun ja nostaa kiekon hyökkäysalueelle. Tamminen pistää sinne lättyä kohti Rautiaisen pattaria. Rautiainen torjuu pattarilla kiekon kulmauksen ja siellä sitten kulmapainit. Harrison ei saa tuosta käännettyä hyökkäystä käyntiin. Haaranenkaan ei kiekkoa saa, kun Totte Muberi vääntää kuin tuossa tilanteessa vahvimpana. Loppujen lopuksi Haaranen kuitenkin nappaa kiekon ja tiputtaa sen sinne Vehmakselle omalle alueelle. Matias Haarinen, jolla kyllä jalka, mutta ei saa pelattua kiekkoa omilleen. Rasinaho ensimmäisenä keltapaidoista nyt tuohon irtokiekkoon ja Rasinaho lähtee nostamaan. Tulee vauhdilla omalta alueelta pois ja koko keskialueen läpi. Pysähdys siihen sitten Peipisten kaarelle. Jättö taakse, veto lähtee Kennedyltä. Sen kuitenkin blokkaa siinä forssalaispuolustus. Tämän lohkon kaksi muuta ottelua ovat myös vierasjohdossa. Ja toisen lohkon pelit kaikki tasatuloksessa. Kiekko päätyy, Laiho käy hakemassa, yrittää sieltä nollakulmasta kokeilla. Rautiainen on tuossa tilanteessa hereillä ja Patjallaan onnistuu tuo blokkaamaan. Peltari, vaikka saa siinä vähän osumaan, niin tuo silti kiekko hyökkäys alueelle. Nyt on Aarasta sitten Aarasella. Kiekko viivaan, Rasinaho pysäyttää siinä, Canade. Canade, joka on hyvin samantyylinen pelaaja kuin Matias Haaranen. Ja tuossa tuli pelin alla sanottua, että ei kyllä voi Haarasta ja Canadea laittaa samaan aikaan kentälle. Mutta niin vaan ovat herrat tällä hetkellä molemmat kentällä. Molemmat pienikokoisia, erinomaisia luistelijoita, hyviä kiekon käsittelijöitä, joiden vahvuuksia kyllä ovat myös ehdottomasti. Korhonen käy sen sieltä nappaamassa. KV hakee nyt vaihdon. Tulee sitten hieno tuollainen erikoisketju sinne. Lahtinen tässä mukana ja Lahtinen ajaa maalille. Nosto kuitenkin päätyi plekseihin. Siinä nyt Lahtinen tuossa kolmosen laidassa, kun siinä ylivoimakoostumuksessa tuo paikka oli täytetty eri pelaajalla. Lahtiselle tavoitellaan pitkällä syötöllä, mutta mies on paitsi on puolella ja näin pilli soi. 15.40 pelattu sitten kauden 2017-2018 jälkeen. Ja nyt sitten KV:ssa toinen peli menoissaansa tuomisella ja tuosta sitten uran 40. Mestis maali. Uudan päälle tuosta myös syöttöpiste tarjoillaan. Tuominen maalintekijänä Vehmas ja Uudan pää siis syöttäjinä. Käynnistelee hyökkäystä, kun viimeinen minuutti lähtee aivan näillä hetkillä liikenteeseen. Harrisonin taklauksen loppuun, mutta hieman pysäytettyä Viinikainen tuota ja loppujen lopuksi sitten kiekko aina sen KV-maalin taakse. JJ Ilves suo siellä kiekon kanssa. Nyt
on sitten KV:lla. Väärä vai käy viimeistelemässä forssalaisten avausmaalin ja kavennusmaalin yhteen kahteen. Kauden neljäs maali karjalaiselle. 47 Teemu Karjalainen. Maalin syötti 44. Pallo Tynille tuosta syöttöpiste merkitään. Se on Tynin 10. syöttöpiste tälle kaudelle ja 13 tehopiste kokonaisuudessaan. Näin on uusi pallopeli jälleen kyseessä, maalin ero. Tuon Forssan kavennuksen jälkeen Laiho antaa sinne hyvän rajun painavan taklauksen kulmauksessa Vehmaalle, mutta niin pääsee KV tuon paineelta pois. KV tulee 4-2 vastaan, Haaranen ei saa kiekkoa haltuunsa. Pääseekö Forssa tuosta iskemään vastaan? Laiho ei saa kiekkoa lapaansa, joten Vehmas nappaa irtopalan ja antaa sen Rasinaholle. Tuosta ei pitkään tule, joten Mattila ja Aho ehtivät vaihtoon. Kennedy ja Harrison. Kännenen pojat sieltä kentälle tulevat. Kennedy ensimmäisenä tuohon kiekon perään. Karjalainen antaa hyvän paineen ja Kennedyn syöttö jää vähän vajaaksi loppujen lopuksi sitten. Kiekkoa maalille Kurteliuksen toimesta. Raupenkilä hieman irvistelee ja ei muuta kuin homma jatkuu. Aloitus voitto vihreä paidoille ja Uberille aukeaa vetopaikka. Eetu Uberi pääsee sitä kokeilemaan, mutta sen verran kiekko pyörii, että kiekko menee sinne plekseihin. Laiho pelaa kiekko viivaan sieltä. Kiekko kulmaukseen. Heek jatkaa sen vain eteenpäin ja Uberi antaa paineen KV-puolustukseen. Nyt on vaikeuksia Rasinaholla saada kiekkoa pois omalta alueelta ja se ei myöskään onnistu. Laiho, ken ei taklaa ohi, mutta saa kuitenkin väännettyä kiekon itselleen. Sen jälkeen kiva syöttö siihen Ilvesolle oman maalin eteen. Harrison ei saa kiekkoa haltuun vähän pehmeästi. Nyt Harrison, vähän pehmeästi on Harrison näissä tilanteissa pelannut. Oikein ei vielä vahvaa mielipidettä. Nyt lähtee Nikken ei sitten koko porukan läpi tulemaan. Tuo on kyllä kiva nähdä hidastettuna, jos tuo saadaan seuraavalla katkolla. Mutta nyt tulee Karjalainen ja laukoo kiekko jää pyörimään vielä siihen Rautiaisen eteen, mutta Rautiainen saa peitettyä tuon tilanteen. Että kuitenkin päättyy erinomaiseen maalipaikkaan, joka ei ole keltapaitojen luoma, vaan se on tämän miehen, joka näkyy siinä aloituksessa kyyristyneenä vihreässä paidassaan. Yhden maali jo tässä erässä iskeneen Teemu Karjalaisen käsialaa. Forssa hakee omalta alueelta nyt vauhtia. Karjalainen sisästyy mäkeen. Mäki pistää kiekon päästyyn ja saa siitä Tyniltä aika kovan taklauksen. Tyni antaa hyvän niitin siinä Emeli Mäkeä. Ja jos pitäisi arvata, niin Mäki saattaa vielä tuosta yrittää muikkaria tarjoilla jossain vaiheessa. Kurtelius tulee myös lujaa siihen Pelttarin keskialueella. Sen jälkeen tulee jo Ajakoski. Kiinikainen ei paljon katsele edes kiekkoa, sen kun sutii vaan mailolla ja pitää miehen pois tilanteesta. Ypenokin, mutta sieltä Manusinin jaloista omiin tuossa, mutta Forssan onneksi ei mennä tuossa. Se olisi ollut ehkä pikkasen liikaa jo, jos tuo olisi kimpoillut vielä 300 metristä omiin. Mutta nyt tulee Forssa kolmella ytä vastaan. Loistavasti Haaranen ehti työviivan, mutta ei saa pelattua kiekkoa omilleen, vaan Laiho nappaa sen ja iskee kiekon päätyyn. Vajaa 5 minuuttia pelattu kolmatta erää, 1-2 lukemissa, yhä edelleen jatketaan. Rautiainen käy pysäyttämässä kiekon oman maalin takana ja näin jälleen KV. Tuon ylivoiman jälkeen Lahtinen tuossa laiturin roolissa jälleen kolmosessa. Kuten aiemminkin, Karjalainen pysäyttää kiekon keskialoja ja lähtee nostamaan, mutta ei onnistu Forssan hyökkäystyötä käynnistyä kunnolla. Hovinen katkaisee tuon. Kiekko rystylä laitaan, sinne iskee perään Pelttari. Nyt jää Karjalaisen suojiin tuo pitkän syötön yritys. Ja näin joutuu palauttelemaan takaisin Tynille. Tyni pyörittelee omassa päädyssä ja tiputtelee maalin taakse. Forssa hakee vaihdon. Forsblom, Jokinen, Manushin kentälle. Ja näin tämä kolmikko lähtee nyt hakemaan ja haastamaan. Harrison keskialueella pysäyttää tuon, nostaa hyökkäysalueelle, jättää taakse, mutta Lahtinen ei saa tuossa tilanteessa nyt pelattua kiekkoa enää omille ja vihreä paidat sen raapaisevat haltuunsa. Harrison hieman ehkä totuttelemista on vielä miesten peleihin nuorella miehellä.
Forsblomin kanssa sanoja ja myös Forsblomilla hymyhuulilla jäähypenkin puolella. Näin jatketaan sitten 4-4 vastaan. Rangaistuksia ajassa 40. Nelikullat siellä istuskelevat nyt sitten pari minuuttia rauhassa. Jäähypenkin puolella Peltsarilla on nyt vähän intoa liikaa ja mies ajautuu paitsioon. Aloitus keskialueelta. Hyvä näkökyky lisää liikenneturvallisuutta ja vähentää silmien väsymystä. Karjalainen voittaa Peltaria vastaan tuon aloituksen. Virtanen lähtee nostamaan forssalaisten hyökkäystä. Kala ei saa pidettyä kiekkoa itsellään. Peltari pelaa sen alaspäin. Kneid ja Haaranen nyt pakki parina. Kneid nostaa vasemmalta. Vauhdilla tulee myös Harrison maalille, mutta sinne ei Kneid vielä ainakaan pelaa. Harrisonille syöttö. Syöttöä tavoitellaan, mutta hieman jää taakse. Tuo Haarasella hieman vaikeuksia, kun karjalainen antaa painetta, mutta Haaranen saa pidettyä kiekon. Ja lähtee jalalla tuomaan jälleen ylös. Harrison keskelle Peltarille. Peltari vetää, mutta sen ottaa Lintonen hartia suojallaan. Ja kiekkoa viimeinen 10 sekuntia jäystä jäljellä. Tuominen pysäyttää tuon syötön ja purkukiekko päättyy. Lintonen pysäyttää sen. J.J. Ilvessuon jäähy on kärsitty. 5,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Tuomola kiekossa. Limonen nostaa nyt Palloseuran hyökkäystä. Muuberi jatkaa sen hyvin päätyyn. Sinne ensimmäisenä keltapaita tehtivät. Muuberi käy antamassa vielä taklauksen loppuun asti Vehmalle. Laihon jatko. Tulee sieltä ennen punaviivaa.